Moikka Antti, miten työpäivä meni? Hei Laura, hyvin meni kiitos. Ei ollut ruuhkaa kotimatkalla. Onneksi meidän koti on niin lähellä toimistoa. Pidän siitä, että voin kävellä töihin. Minäkin tykkään, matka kestää vain 10 minuuttia. Se on tosi kätevää ja säästää aikaa. Eikä tarvitse käyttää autoa joka päivä. Kyllä, bensan säästö on suuri etu. Lisäksi kävely tekee hyvää terveydelle. Aamulla on mukava raitis ilma ulkona. Ja näkee usein naapureita kadulla. Olen huomannut sen myös. Täällä kaikki ovat ystävällisiä. Joskus menen kahville Sadun kanssa töiden jälkeen. Kiva, lähellä on monta hyvää kahvilaa. Voimme käydä yhdessä ensi viikolla. Se kuulostaa hyvältä. Valitsen jonkin kivan paikan. Etäisyys töihin vaikuttaa myös työn jälkeen. Niin, kotiin ehtii nopeasti ruoanlaittoon. Illalla jää enemmän aikaa rentoutua. Työmatka ei vie voimia niin paljon. Voimme myös viettää aikaa yhdessä arkena. Joo, ehdimme katsoa elokuvan tai vain jutella. Jos mä asuisin kaukana, näkisin sinua vähemmän. Se olisi tylsää. Tykkään tästä arjesta täällä. Koti on minulle tärkeä paikka. Minustakin tämä asunto on kodikas ja valoisa. Näkymä ikkunasta on aina kaunis, varsinkin iltaisin. Kyllä, Helsingin kaupunki näyttää upealta yöllä. Toimistotkin näkyvät selvästi ikkunasta. Totta, ja silti asuinalue on rauhallinen. Voimme kävellä vaikka Töölönlahdelle viikonloppuna. Sovitaan niin, on mukavaa asua näin lähellä töitä. Onpa kaunis päivä tänään täällä puutarhassa. Kyllä, aurinko paistaa ja kukat näyttävät kauniilta. Pidän todella puutarhan rauhasta. Se tekee hyvää mielelle. Samaa mieltä, voin rentoutua täällä helposti. Pidätkö enemmän kukista vai vihanneksista? Tykkään kasvattaa vihanneksia, kuten tomaatteja. Minä taas rakastan ruusuja ja laventelia. Mutta myös tuoreet vihannekset ovat ihania. Oletko maistanut minun itse kasvatettua salaattia? Kyllä, se oli herkullista, paljon parempaa kuin kaupasta. Kotipuutarhasta saa tuoretta ruokaa. Se myös säästää rahaa pitkällä aikavälillä. Aivan, ja lapset oppivat, mistä ruoka tulee. Omassa puutarhassa voi myös liikkua ja touhuta paljon. Kyllä, kitkeminen ja istutus käyvät liikunnasta. Ja ilma täällä on niin raikasta. Myös linnut laulavat kauniisti täällä. Oletko koskaan nähnyt siiliä tässä puutarhassa? Kyllä, viime viikolla näin pienen siilin pensaassa. Luonto tulee lähelle omassa pihassa. Se on totta. Täällä voi hengittää syvään ja rauhoittua. Talvella kaipaan joskus tätä vihreyttä. Minäkin. Onneksi kevät tulee aina taas. Mikä on lempikasvisi tässä puutarhassa? Tykkään eniten tuosta vanhasta omenapuusta. Sen varjossa on mukava lukea kirjaa. Hyvä idea. Voisimme tehdä piknikin omenapuun alle joskus. Ehdottomasti. Voimme tuoda teetä ja mansikoita. Olen iloinen, että saamme jakaa tämän puutarhan. Niin minäkin, Matti. Tämä on meille tärkeä paikka. Jatketaan hetki vielä kukkien kastelua yhdessä. Tehdään niin, Seija. On mukavaa yhdessä puuhailla. Hei, onko sinullakin vaikeuksia löytää lääkäri? Hei, kyllä, se on tosi hankalaa nykyään. Olen yrittänyt varata aikaa monta kertaa.
Minäkin. Nettiajanvaraus on usein täynnä. Soitin terveyskeskukseen, mutta siellä oli pitkä jono. Täällä Vantaalla tuntuu olevan pula lääkäreistä. Missä päin sinä asut? Asun Martinlaaksossa, sinä. Minä asun Myyrmäessä, aika lähellä. Samanlaiset ongelmat siis myös siellä. Kyllä. Oletko käynyt yksityisellä lääkärillä? En ole, koska se on aika kallista. Niin on. Julkiseen terveydenhuoltoon on vaikea päästä. Onko sinulla kiireellinen vaiva? Ei onneksi, mutta haluaisin lääkärin tarkistavan. Sinulla? Minulla on ollut flunssa monta viikkoa. Haluan tietää, pitäisikö huolestua. Tuntuu, että kaikki ovat nyt sairaita. Ja lääkärit ovat ylikuormitettuja. Olisipa täällä enemmän henkilökuntaa. Viimeksi sain ajan vasta 2 viikon päähän. Minä odotin viimeksi 3 viikkoa. Toivottavasti tänään meitä autetaan. Toivotaan. Oletko käynyt tässä terveyskeskuksessa ennen? Olen kerran käynyt. Olivat ystävällisiä, mutta kiireisiä. Hyvä kuulla. Minulle tämä on ensimmäinen kerta. Jännittääkö sinua? Vähän. En tiedä kauanko pitää odottaa. Toivotaan, että jono liikkuu nopeasti. Kyllä, täällä odotustilassa on rauhallinen tunnelma. Onneksi on mukavat tuolit ja kasveja. Niinpä, ja on mukavaa jutella täällä. Aivan, seura tekee odottamisesta helpompaa. Moi Laura, oletko tullut tänään treenaamaan ajoissa? Hei Mika, joo, olin täällä jo 7. Vau, oletpa ahkera. Minulla oli vaikea herätä. Minunkin oli vähän vaikeaa nousta sängystä. Motivaatio on joskus hukassa. Miten pidät motivaatiosi? Yritän muistaa, miten hyvälle liikunnan jälkeen tuntuu. Ja laitan aina musiikkia, kun mä teen treenin. Hyvä idea. Minullakin musiikki auttaa paljon. Joskus työpäivän jälkeen olen aivan väsynyt. Ymmärrän, sama täällä. Silloin teen vain lyhyen harjoituksen. Ei tarvitse aina tehdä pitkää treeniä. Niin, pieni liikunta on parempi kuin ei mitään. Oletko koskaan kokeillut harjoitella kaverin kanssa? Joo, joskus treenaan ystäväni Annan kanssa. Se motivoi enemmän kuin yksin treenaaminen. Ehkä voisimme joskus treenata yhdessä täällä. Totta kai, se olisi tosi mukavaa. Voimme tehdä vaikka kuntopiiriä yhdessä. Sopii hyvin. Tykkäätkö enemmän juosta vai pyöräillä? Juoksen mieluummin, koska se virkistää minua. Mutta joskus pidän myös spinning-tunneista. Minä taas pyöräilen usein, ulkona tai kuntopyörällä. Talvella sauvakävely on myös kivaa. Oletko ollut joskus maratonilla täällä Helsingissä? En ole vielä, ehkä ensi vuonna voin yrittää. Wow, se olisi hieno tavoite. Onko sinulla joku tavoite tälle vuodelle? Haluan jaksaa juosta 10 kilometriä. Ja haluan käydä kuntosalilla 2 kertaa viikossa. Kuulostaa hyvältä. Pidä kiinni tavoitteista. Kiitos. Tsemppiä myös sinulle, Mika. Kiitos Laura, kyllä me tästä selvitään yhdessä. Tero, oletko täyttänyt jo verolomakkeen? En vielä, Anna, se paperisota vie aina aikaa. Niinpä, minäkin täytin juuri lomakkeen Kelalle. Kela pyytää aina samoja tietoja uudestaan. Joo, ja usein tuntuu, että lomakkeet ovat liian monimutkaisia. Ehdottomasti. Yritin soittaa tukeen, mutta jonotin tunnin. Se on tosi ärsyttävää. Käytätkö nettipalvelua vai postitatko?
Yritän käyttää nettiä, mutta joskus sivu kaatuu. Sama täällä, paperit ovat välillä helpompia. Mutta postissa voi kadota helposti asiakirjat. Totta, ja sitten pitää aloittaa alusta. Onko sulla kaikki laskutkin tallessa? Suurin osa, mutta yksi sähkölasku puuttuu. Toivottavasti löydän sen vielä jostain. Minulta puuttuu yksi palkkatodistus. Saitko työnantajalta pyydettyä uuden? Sain, mutta se tuli sähköpostiin outossa muodossa. Minä kopioin tärkeät liitteet heti talteen. Pitääpä ottaa tavaksi. Oletko jo saanut päätöksen Kelalta? En ole. Vielä odotan. Kestää yli kuukauden joskus. Aika on hidasta. Kysyin asumistuen päätöstä jo viikko sitten. Onko sinulla muuta odottamassa pankilta? Joo, uuden pankkikortin toimitus on myös myöhässä. Nyt ymmärrän, miksi paperityöt stressaavat monia. Varsinkin talvella, kun kaikki käsittelevät veroja. Lähetäänkö illalla kävelylle rentoutumaan? Voitaisiin puhua jostain kivasta välillä. Hyvä idea, Anna. Metsä rauhoittaa aina. Joo, ja siellä ei tarvitse täyttää yhtään lomaketta. Ehkä teen paperityöt valmiiksi ennen sitä. Tarvitsetko apua jossain kohdassa? Kiitos. Voisitko katsoa liitekohta vielä kanssani? Totta kai, katsotaan yhdessä. Oletko miettinyt jo ensi kuun menoja, Antti? Vähän. On työvuoroja ja laskuja tulossa. Niin, sähkölasku ja vuokra pitää maksaa ajallaan. Joo, muistan. Tein jo muistutuksen puhelimeen. Hyvä. Aikuisena täytyy pitää asiat järjestyksessä. Niin kyllä täytyy, muuten kaikki unohtuu helposti. Onko sinulla tarkka budjetti kuukaudelle? Ei oikein, mutta voisin tehdä sellaisen Excelillä. Se auttaa paljon. Käytinkö sinä Visa-korttia viime viikolla? Kyllä, ostin ruokaa ja vähän bensaa autoon. Muistitko laittaa kuitit talteen? Laitoin ne kalenterin viereen pöydälle. Hyvä. Paperityöt jäävät helposti sekaisin muuten. Voitko auttaa veroilmoituksen kanssa ensi viikolla? Totta kai autan. Sehän on myös uuden aikuisen hommia. En ole ennen täyttänyt veropapereita itse. Ei hätä, olen tehnyt sen monta kertaa. Opit kyllä. Kiitos äiti. Onko muita asioita, mitä pitää muistaa? Kela lähettää kirjeen pian. Muista lukea se. Okei, pitää tarkistaa postilaatikko joka päivä. Hyvä. Onko ystäväsi Sami muuttanut jo Jyväskylään? Kyllä on, ja hänellä meni asumisen paperit ihan sekaisin. Siksi kannattaa pitää kaikki kansiossa alusta asti. Pitääkin ostaa kansio kouluasioille ja laskuille. Hyvä idea. Näin löydät kaiken nopeasti, kun tarvitset. Voisitko joskus näyttää, miten teet ostoslistan? Totta kai, se on todella hyödyllistä arjessa. Ehkä opin pian pärjäämään itse. Uskon sinuun, Antti. Kysy aina, jos tarvitset apua. Miten sinä opit nämä asiat nuorena? Opin kantapään kautta. Myös ukki auttoi paljon. Sitten minäkin voin oppia samalla tavalla. Niin, aikuinenkin saa joskus pyytää apua. Se on ok. Kiitos äiti, nyt olen vähän rohkeampi. Moi Anna, onpas täällä kaupungissa vilskettä. Hei Mikko, joo, täällä on tosi paljon ihmisiä. Kaupunki on usein meluisa, mutta se on myös elävä. On kiva, kun kaikki on lähellä. Kahvilat ja kaupat. Niin, voimme kävellä minne vain, ei tarvitse autoa. Pidän siitä.
mutta joskus kaipaan rauhaa ja hiljaisuutta. Se on totta, maaseudulla on paljon hiljaisempaa. Mutta kaupungissa voi tehdä paljon. On elokuvia ja museoita. Ja ravintoloita, rakastan kokeilla uutta ruokaa. Minäkin, mutta vuokra täällä on kallis. Se ärsyttää minuakin, asuminen maksaa paljon. Oletko huomannut, että kadut ovat usein ruuhkaisia? Kyllä, ja bussit voivat olla täynnä ihmisiä. Joskus kaipaan omaa pihaa ja luontoa. Voimme onneksi mennä puistoon, jos haluamme vihreyttä. Esimerkiksi Esplanadin puisto on ihana kesällä. Totta, siellä on mukava syödä jäätelöä ystävien kanssa. Kaupungissa on hyvä julkinen liikenne. Kyllä, ratikat ja bussit vievät nopeasti perille. Mutta melu häiritsee joskus, varsinkin öisin. Olen samaa mieltä. Ravintolat ja liikenne kuuluvat ikkunasta. Ja joskus on vaikea löytää parkkipaikkaa. Joo, se ottaa päähän. Siksi kävelen mieluummin tai pyöräilen. Minäkin tykkään pyöräillä kaupungissa. Oletko koskaan haaveillut muuttavasi maalle? Joskus, mutta tarvitsen kaupungin palveluja päivittäin. On helpompaa käydä töissä ja tavata ystäviä täällä. Se on totta. Helsinki tuntuu kodilta, vaikka onkin vilkas. Mutta viikonloppuna olisi mukava käydä luonnossa. Voimme mennä Nuuksioon. Se on lähellä ja rauhallinen. Hyvä idea. Tehdään niin ensi viikonloppuna. Sovittu, Anna. Tykkään kaupungista, mutta myös metsästä. Minä myös. Löydetään tasapaino molempien välillä. Moi Mikko, tarvitsemme pian pakata käsimatkatavarat. Hei Laura, oletko jo aloittanut pakkaamisen? Laitoin sänkyyn jo muutaman tärkeän tavaran. Hyvä. Otitko passin mukaan? Kyllä, passi ja matkaliput ovat tässä pienessä taskussa. Hieno juttu. Missä on hammasharja? Tässä laitoin hammasharjan ja hammastahnan pussiin. Muistitko myös vaihtovaatteet? Kyllä, yksi paita ja puhtaat sukat reppuun. Otan mukaan puhtaat bokserit ja teepaidan. Hyvä. Tarvitsemme myös deodorantin ja shampoon. Onko lentokentällä nesteiden rajaa? Kyllä, vain pienet pullot sallitaan käsimatkatavaroissa. Okei, laitan kaikki nesteet pieneen minigrip-pussiin. Missä on puhelimen laturi? Ai niin, meinasin unohtaa. Tässä on laturi. Laitetaan vielä kuulokkeet mukaan lennolle. Hyvä idea. Matkalla musiikki helpottaa. Tarvitsemme myös kasvomaskeja ja käsidesiä. Niinpä, laitan käsidesin helposti saataville. Muistitko aurinkolasit? Matkakohteessa on aurinkoista. Otan ne mukaan. Varaudutaan kaikkiin säihin. Hyvä. Laitoin myös kirjan luettavaksi lennolla. Otan ristisanatehtävän, jos tylsistyn. Tämä laukku alkaa olla täynnä, mutta mahtuu vielä. Tarvitsemme vesipullon. Täytetään se turvatarkastuksen jälkeen. Loistavaa. Pieni suolapala voi olla myös hyvä idea. Otan pähkinöitä mukaan, jos tulee nälkä. Joko meillä on kaikki tarvittava? Tarkistan vielä. Passi, lippu, puhelin, rahat. Kaikki tärkeä mukana. Nyt voimme rauhassa odottaa matkaa. Hyvä tiimi, Laura. Matka voi alkaa. Niinpä Mikko, tämä tulee olemaan hauskaa. Katso, kuinka monta kyyhkyä täällä on tänään. Niinpä, ihmiset ruokkivat niitä paljon tässä puistossa.
Minä näin aamulla vanhan rouvan leipäpussin kanssa. Ehkä hän käy täällä joka päivä ruokkimassa lintuja. Se on aika yleistä Helsingissä, eikö vain? Kyllä, monissa kaupungeissa ihmiset tuovat jyviä. Jotkut lapset pitävät lintujen ruokkimisesta. Minun mielestäni se on vähän söpöä. Mutta joskus kyyhkyjä tulee liikaa. Niin, silloin puisto voi olla sotkuinen. Leipä ei taida olla parasta ruokaa linnuille. Monet eivät tiedä, että jyvät olisivat parempia. Minunkin mummini tykkäsi ruokkia lintuja lapsena. Minä tein samaa Joensuussa, kun olin pieni. Luulen, että se on vanha perinne monelle. Kyyhkyset ovat vähän ahneita kuitenkin. Joo, ne tulevat heti lähelle, jos jollain on ruokaa. Luulenpa, että ne tunnistavat vakioruokkijat. Ehkä he jopa odottavat heitä joka päivä. Se voisi olla hauskaa, jos tunnistaisi linnut. Minä en erottaisi kyyhkyjä toisistaan. Eivät ne näytä kovin erilaisilta toisilleen. Mistä tiedät, että kaikki syötävä on turvallista linnuille? En tiedä, ehkä kaupungissa pitäisi olla siitä tietoa. Olisiko hyvä idea laittaa kylttejä puistoon? Se voisi auttaa. Monet eivät ajattele asiaa. Kyyhkyset ovat silti kauniita, vaikka niitä on paljon. Niin ovat, ne tuovat elämää puistoon. Pidän siitä, kun ne kävelevät jalkojen ympärillä. Mutta en haluaisi, että niitä olisi liikaa. Ymmärrän, kaiken pitää olla sopivassa määrin. Katsellaan vielä hetki ja nautitaan kesästä. Hei, tervetuloa matkailutoimistoon. Kuinka voin auttaa? Hei, olen Mika, tarvitsen vinkkejä kaupungista. Kiva tavata sinut, Mika. Oletko täällä lomalla? Kyllä, olen Helsingissä viikon, haluan nähdä nähtävyyksiä. Upeaa, Helsinki on kaunis kaupunki. Mutta haluaisin varoittaa tavallisista turistihuijauksista. Ai, onko täällä paljon huijareita? Ei paljon, mutta kannattaa olla varovainen. Millaisia huijauksia yleensä tapahtuu? Yleisin on väärä taksikuski. Jotkut ajavat pitkiä reittejä ja veloittavat liikaa. Mistä tiedän, onko taksi oikea? Virallisissa takseissa on taksivalo ja yrityksen nimi. Hyvä tietää, onko muita huijauksia? Joskus tarjotaan vääriä lippuja nähtävyyksiin. Osta aina liput virallisista myyntipisteistä. Entä ravintolat, onko siellä huijauksia? Joissakin turistiravintoloissa hinnat voivat olla korkeat. Katso hinnasto ennen tilausta. Kiitos neuvosta. Voinko maksaa kortilla turvallisesti? Useimmissa paikoissa kortti käy ja on turvallista. Tarkista, että maksat vain oman laskusi. Onko taskuvarkaita paljon julkisilla paikoilla? Taskuvarkaita on vilkkailla alueilla, kuten asemilla. Pidä laukku ja lompakko lähelläsi. Ymmärrän. Entä kadulla joku tarjoaa apua? Useimmiten ihmiset ovat ystävällisiä, mutta ole tarkkana. Älä anna kenellekään pankkikorttiasi tai PIN-koodiasi. Totta. Entä jos joku pyytää rahaa kadulla? Joskus joku voi esittää kerjäläistä, mutta ole varovainen. Kiitos kaikista vinkeistä. Nyt tunnen oloni turvallisemmaksi. Hienoa kuulla. Jos tarvitset lisää apua, tule uudestaan. Tulen varmasti. Kiitos ja hyvää päivää.